Mika, olet johtanut ja kehittänyt lukuisia asiantuntijatiimejä ja yrityksiä. Mikä yhdistää ja erottaa niitä? No, yhdistäviä tekijöitä on asiantuntijuus itsessään ja mitä olen huomannut ja mä luulen, että se niin kuin pätee melkein mihin tahansa asiantuntijuuteen ja asiantuntijaorganisaatioon on se, että heidän kanssa työskennellessä korostuu kyllä niin kuin kriittinen ajattelu ja sitten toisena korostuu analyyttinen päättelykyky. Kriittisen ajattelun ja analyyttisen päättelyn tuloksena saattaa myös törmätä siihen, että ainakin tulee itselle semmoinen tunne, että tässä on hirmu skeptinen joukko, jonka kanssa tekee töitä. Se ei välttämättä ole sitä, mutta siinä voi tulla semmoinen tunne, että mäkin itse pelaan paljon intuitiolla ja tykkään niin kuin tavallaan innostua aika helposti uusista asioista. Mulla ei ole ongelma innostua uusista asioista. Niin sitten sen uuden ajatuksen ja asian kanssa, kun lähtee keskustelemaan organisaation tai ihmisten kanssa, niin yhtäkkiä ne ei olekaan innostuneita. Eli skeptisyys, että mikä tässä on se juju, minkä takia meille. Et se on mun mielestä yhdistävä tekijä kaikessa asiantuntijaorganisaatiossa. Sitten ehkä niitä eroja tulee mun mielestä eniten ihan vaan siitä, että mistä toimialasta on kyse tai minkä asiantuntijuuden ikään kuin tematiikasta on kyse. Et jos sulla on tyyliin data AI, niin tapahtuu paljon ja tavallaan se niin kuin syke ja virtaus on aika nopeata. Ja sitten voi olla paljon stabiilempia, jollain tavalla toki muuttuvia, mutta hitaasti muuttuvia toimialoja, niin sitten se on vaan niin kuin se ympäristö on luonut oman näköisiä toimijoita. Mut pohjalla silti on noin alussa mainitut asiantuntijuuden piirteet. Tämä on mielenkiintoista, mitä sä sanoit, koska kriittisyyshän on hyvinkin tervettä, kun haluaa kehittää. Koska mitä enemmän sä käyt keskusteluja, niin sen enemmän sä tuot ihmisiä myöskin yhteen sen saman asian äärelle. Mutta jos lähdetään niinku miettimään, että mitkä on sitten sellaisia yleisiä haasteita, mihin sä kulttuurillisesti törmäät, koska me tiedetään tietenkin, että skeptisyyden kautta tulee ehkä hieman pessimistisyyttä, ja sitä kautta siellä niin kuin on myöskin niin kuin muutosvastarintaa. Mutta mitkä on ne sellaiset yleiset ominaisuudet, jotka sitten tuntuu ehkä vähän niin kuin jarrulta henkilölle, joka haluaa viedä yritystä eteenpäin? Kyllä sellaisia yleisiä ominaisuuksia on kyllä semmoinen, mitä mä oon niin itse asiassa tässä ihan hiljattain miettinyt semmoista, mikähän olisi niin kuin oikea kielikuva, tämmöinen konservaattori tai mikä se on, tämmöinen, joka niin kuin haluaa säilyttää. Tavallaan on arvo se, että asiat on niin kuin ne on. Ja se on myöskin niin kuin, tietyllä tavalla ehkä luo turvaa, että ehkä semmoisia niin kuin kulttuurillisia piirteitä ja sitä kautta haasteita tai ainakin mahdollisesti hidastavia voimia liittyy siihen semmoiseen niin kuin, tietyllä tavalla tämmöiseen niin kuin säilyttävään. Kulttuurissa on paljon sellaisia säilyttäviä piirteitä. Asiantuntijuus itsessään ehkä muotoutuu ja kehittyy aika pitkän ajan yli. Uusien taitojen oppiminenkin vie aikaa. Että tavallaan siihen liittyy semmoisia pitkiä aikakaaria asiantuntijaorganisaatioihin. Tämä on ehkä semmoinen, se ei välttämättä edes niin kuin yrityksen tai tiimin nimenomaan luomaa kulttuuria, vaan mä jotenkin ajattelen, että se liittyy asiantuntijaorganisaatioihin ihan universaalisti tämmöinen hitaus muutokseen, ja se ei ole valittu strategia ehkä niinkään, tai niin kuin, että päätän olla muuttumatta, vaan se on myöskin opittu tapa ja toisaalta just tähän oppimisen asiantuntijuuteen liittyvä tämmöinen ominaisuus. Miten sä saat ihmiset, jotka saavat nautintoa hyvinkin täydellisestä suorituksesta uudelleen oppimisen polulle, koska sä et pysty kehittymään, ellet sä hyväksy sitä, että sä oot hetkellisesti huono, joka on perfektionismin antiteesi? Joo, tämä on erittäin hyvä kysymys ja sehän on niin kuin, tavallaan toteutuu joka päivä. Myöskin näyttäytyy sillä tavalla, että meillä on hyvin, niin kun, jos ajatellaan tämmöistä T-profiilin profiilia asiantuntijassa,
että sulla on se tietty substanssi, johon sä sukellat ja jossa sä olet sitten jopa maailman paras, vähintäänkin niin kuin seutukunnan paras. Ja tiedät, että siinä asiassa pistäkää mut ihan mihin tahansa paikkaan, esittäkää juuri siitä asiasta kysymyksiä, niin minä kyllä pärjään. Mutta sitten se kysymys, että kuinka ikään kuin laveaksi sen sakaran saa, eli kuinka niin kuin, irrottautuu siitä nimenomaan siitä omasta asiantuntijaroolista, niin tämä on semmoinen sekä tuohon niin kuin uuden oppimiseen liittyvä haaste, eli myöskin, että totta kai asiantuntijat opiskelee ja oppii joka päivä uusia asioita, mutta miten nopeasti he haluavat ottaa ikään kuin niitä uusia taitoja kokeiluun, on varmaan se yksi iso kysymys. Mutta se liittyy myöskin niin tämmöiseen, sanotaan, myyntivaiheen uskallukseen, että uskallanko mä kertoa sinulle, että me muuten osataan tämä. Mutta samalla mä tiedän, että minä en osaa, mutta mun kollega osaa. Ja tämä on semmoinen iso asia, että miten asiantuntijaorganisaatio pystyy esimerkiksi kasvamaan, jos me ei uskalleta kertoa riittävän vakuuttavasti myös sen kollegan osaamisesta, vaikka se ei olisikaan juuri oma osaamista. Toi on ihan valtavan tärkeä oivallus se, että asiantuntijaorganisaatioiden kehittymistä rajoittaa se, että sä myyt aina vain omaa osaamista, etkä yhteistä osaamista. Puhutaan vähän sun johtajuudesta, eli millainen on sun vuosien varrella kehittynyt johtamistyyli? Jos ensiksi sanoo sillä tavalla, että mä huomasin, että johtajuus rupesi mua kiinnostamaan joidenkin työvuosien jälkeen. Ja sitten se alkoi kiinnostamaan yhä enemmän ja enemmän sillä tavalla, että myöskin mielellään hakeutui semmoisiin tilanteisiin, jossa niin kun koki, että on hyvää johtajuutta. Mä en ole ehkä mitenkään tietoisesti valinnut, että noudatan jotakin koulukuntaa tai luin tämän kirjan ja tuon viitekehyksen omaksuin, vaan se oikeastaan, niin kuin mä äsken viittasin intuitioon, niin tässäkin kohtaa niin jollain tavalla semmoisesta kun kehitysoptimisti, joska itseni luen, eli tämmöinen niin kuin kehitysoptimismi yhdistettynä siihen, että luottaa ihmisiin ympärillä, että kaikenlaisia asioita saadaan sattumaan ja tapahtumaan, kun vaan yhdessä tehdään. Siihen ehkä ei ole helppo ikään kuin kiinnittää jotain 3 avainsanaa, että nämä on mun johtamisen teesit, mutta kyllä se paljon liittyy siihen, että mä koen, että mulla on jollain tavalla kyky aistia sitä tunnelmaa, joka organisaatiossa on, ja sitten niitä ihan käytännönläheisiä asioita, mitä sit on matkan varrella oppinut ja nähnyt, niin tätä jonkinlaista niin kuin tunnetta, jota aistin organisaatiosta ja miten siihen nämä opit voisivat asettua, niin se on varmaan sitä käytännön johtamistyötä. Tämä on tosi mielenkiintoista. Sanoit, että jossain vaiheessa uraa johtaminen alkoi kiinnostaa. Oliko sulla silloin esikuvia? No, mulla oli esikuvia ihan siinä niin lähellä, siis tavallaan, että mä mietin etukäteen tätäkin kysymystä sillä tavalla, että olisiko joku tämmöinen niin kuin meidän kaikkien tuntema johtaja, josta on ehkä jotain kirjoja kirjoitettu tai tällä tavalla, niin ei ehkä sen tyyppisiä esikuvia, vaan mä huomasin inspiroituvani tosi arkisissa tilanteissa, missä huomasin, että mun mielestä tässä tapahtuu hyvää johtamista. Ja nimenomaan semmoista johtamista, joka pyrkii siihen, että ihmiset, on se sitten kyse tiimistä tai yksilöistä, niin suoriutuvat paremmin kuin eilen. Eli siis tavallaan tämmöinen havaintoja käytännöistä, millä tavalla asioista puhutaan, millä tavalla asioihin tartutaan tai puututaan,
millä tavalla niitä seurataan. Ja näissä on kaikissa, kun mä mietin taaksepäin, että mistä mä oon inspiroitunut, niin mä oon inspiroitunut niistä tilanteissa, missä mä huomaan, että johdetaan ihmisiä eikä asioita. Tämä on erinomaista. Kun sä aloitat uudessa työpaikassa, niin millä tavalla sä teet alkudiagnoosin siitä organisaatiosta tai siitä tilannekuvasta, missä sillä hetkellä ollaan? Toisin sanoen siitä vallitsevasta yrityskulttuurista. Joo. No nyt omalla kohdalla, kun on useita vuosia ja nyt useamman kerran aloittanut ja tehnyt vuosia töitä asiantuntijoiden kanssa, niin kyllä mä oon parhaaksi keinoksi jo havainnut sen, että heti alussa niin mahdollisimman paljon keskusteluja. Oikeastaan jopa niin, voi olla väärä strategia, voi olla, että kannattaa muuttaa, mutta mä oon jopa lähtenyt ihan niin, että mulla ei ole itsellä jotain tiettyä agendaa tai struktuuria niihin keskusteluihin, vaan mä oon halunnut mennä niihin keskusteluihin ja kuulla, mitä ne ihmiset haluaa kertoa. Ja sitten siitä oikeastaan sitten ruveta vetämään jonkinlaista synteesiä tai jonkinlaisia huomioita, että mitä mä kuulin. Että nyt mä kuulin jo 3. kerran tämän asian tulevan jollain tavalla esiin. Jatketaanpa keskustelua. Se tuli 4. ja 5. kerran vähän eri tavalla, mutta tässä taitaa olla joku pohjavirta. Että tällä tavalla mä oon huomannut, ja samallahan siinä tulee ajaneeksi itseänsä sisään siihen tiimiin ja organisaatioon. Eli se toimii introna, mutta se toimii myöskin aivan älyttömän hyvänä sukelluksena ja tämmöisenä opiskelumetodina. Ja uskon, että näin tulen jatkossakin toimimaan. Joo. Kyllä. Minkälaisia pohjavirtauksia siellä on voinut löytyä asiantuntijaorganisaatiossa? Se on jännä, kun menee sillä tavalla keskusteluun, että ei ole sitä agendaa, vaan oikeastaan aloittaa sillä tavalla, että onpa kiva tutustua ja mukavaa, että sulta löytyy aikaa, että käytetään tämä puoli tuntia ja keskustellaan asioista, niin aika nopeasti kuitenkin ihmiset saattaa sitten huomata, että tämä voi olla myöskin paikka oikeasti kertoa, miltä musta tuntuu tai näin. Niin kyllä siellä loppujen lopuksi niin tavallaan nimeämättä jotakin erityistä, niin aika nopeasti mennään ihan semmoiseen, nopeasti huomaa sen, että kyse ei ole vain työstä, vaan siitä niin kuin, miltä minusta asiantuntijana ihmisenä tuntuu tehdä töitä tässä ympäristössä. Tavallaan se menee aika nopeasti siihen ihmiseen ja yksilöön. Siinä on tietysti se vaara, noin ainakin lainausmerkeissä vaara, että sä rupeat niin helposti kuulemaan ja lukemaan asioita, jotka voi paljon liittyä myös ihmisten ihan henkilökohtaiseen ikään kuin sen hetkiseen tilaan. Et siinä onkin sitten se, että mihin asioihin tarttuu, mitkä kuulee niin kun sen takia, että sulla sattuu elämässä olemaan tämmöinen tilanne, vaikka sä et vielä sitä mulle kerran, mutta se ehkä kuormitti sua ja sen takia vaikka työn jakaminen tai työn jakautuminen tässä organisaatiossa on sun mielestä ongelma, mutta se ei välttämättä ole sen isompi ongelma, se on nyt vaan haaste, joka meidän pitää ratkaista sun kohdalla. Ne pohjavirrat on mun mielestä enemmän siis sitä, että keskustelujen kautta kuulee, että mikä se on se semmoinen niin kuin yleinen vallitseva mielentila tässä organisaatiossa. Miten tästä mennään siihen varsinaiseen muutossuunnitelmaan ja niihin asioihin, joita se sisältää? No tästä mennään sillä tavalla muutossuunnitelmaan, että nyt ollaan ihmisiä kuuntelemalla ja keskustelemalla niin saatu kiinni siitä, että mitenkä meillä nyt menee, minkälaista tunnelmaa täällä on. Eli tietyllä tavalla se niin kuin työn tekemisen vire jotenkin tulee ehkä keskustelujen kautta analysoitua. Sitten on toisaalta se, että toinen
tavallaan analyysi on se, että mitenkä meillä yrityksenä menee, mikä meidän tuloksentekokyky on, mistä ne tulovirrat on tähän mennessä kertynyt ja näin poispäin. Ja sitten varmaan kuitenkin siinä täytyy ottaa huomioon myöskin se, että mihin noin niin kuin, jos semmoinen on jollain tavalla edes määritelty, että mihin omistajat yritystä haluaisi viedä, niin näitä näkökulmia tarkastelemalla ja siihen soppaan sitten oikeastaan tämmöisenä niin kuin, mausteena tulee sitten se, että mikä on minun oma näkemykseni siitä, että mikä voisi toimia tämän yrityksen seuraavana askeleena. Ja siinä mä oon oikeastaan enemmän huomannut kiinnittäväni huomiota enemmän siihen, että mikä on tämä niin kuin yrityksen on se kulttuuri tai tavallaan se tekemisen tapa, joka meidän pitää luoda. Et tietyllä tavalla, ei se nyt ole sekundääristä, mutta voisi ajatella, että se on tietyllä tavalla niin kuin, vasta niin kuin seuraavan tason asia on se, että missä bisneksessä me halutaan olla. Menemmekö tuohon markkinaan, valtaammeko tämän segmentin tai miten näin. Se on niin kuin tietyllä tavalla, ne on kaikki helppoja asioita. Mun mielestä mikä tahansa tämmöinen liiketoimintastrategia valitaan, niin ne on omalla tavallaan paljon helpompia kysymyksiä kuin sitten taas se, että mikä on tämän organisaation tietyllä tavalla niin kuin sweet spot siinä mielessä, että mitä tästä organisaatiosta voisi vielä ikään kuin tulla tai muotoutua, miten se olisi vielä parempi tässä vallitsevassa kilpailuympäristössä tai niin kuin, omien palveluiden tuottamisessa. Ja siihen liittyy paljon sitä, just tätä, kutsutaan sitä kulttuuriksi tai ikään kuin omakuvaksi, että miten näemme itsemme asiantuntijoina. Sä puhuit tuossa vähän aikaa siitä, että johtaminen alkoi kiinnostamaan sua arkisten asioiden kautta ja niin, että ne arkiset asiat sujuu hyvin. Ja me puhuttiin myöskin siitä, että kulttuuri on tavallaan jatkuvasti voimassa oleva asia ja se, että mitä organisaatio sitten strategisesti tekee, on ikään kuin sit se komponentti sen päällä, koska minkälainen kulttuuri sulla on, määrittää myöskin minkälaisen strategian sä voit luoda ja miten se lähtee toteutumaan. Mut puhutaan vielä vähän tarkemmin sitä, että mitä kulttuuri on, koska yleensä käy niin, että kun sanotaan sana kulttuuri, niin mennään ihan suoraan niin kuin abstrakteihin asioihin, puhutaan arvoista, tuntuu, että se ei oikein käänny arjen kielelle, ja sitten loppupeleissä kuitenkin suurin osa siitä, mistä sä just äsken puhuit, on kulttuuria. Miten sä määrität kulttuurin itsellesi ja sitä kautta myöskin niille ihmisille, joita sä tällä hetkellä johdat? Erittäin hyvä kysymys, joka on myös tosi vaikea. Mä mietin sillä tavalla, että mun työssä on semmoinen rikkaus, että mä oon läpi vuosien niin saanut tutustua ja käydä erilaisissa organisaatioissa. Eli tulee paljon semmoisia tilanteita, missä menee vaikka sitten käymään jonkun asiakkaan luona ja tiloissa ja näkee niitä ihmisiä ja näin. Niin niillä on jokaisella semmoinen aivan niin kuin uniikki, tai ne synnyttää aivan semmoisen uniikin tunnereaktion tai tunteen mussa, kun menee käymään. Että sulla voi olla niin kuin kaksi hyvinkin päällepäin tosi samannäköistä organisaatiota. Otetaan tuosta joku pörssiyhtiö, kaksi semmoista ja sama toimiala ja vähän eri nimi tuolla kattokylteissä, mutta voisi ajatella, että ne on varmaan aivan samoja, koska ne on tehnyt tätä 50 vuotta ja samat asiakkaat ja samat tuotteet ja näin. Mutta se hetki, kun sä astut sisään siihen organisaatioon, niin kuin välittömästi tunnet, että tämä on eri kuin tuo toinen. En mä osaa sitten millään niin kuin muulla perustella tai mihinkään muuhun sitä liittää kuin siihen, että hei, täällä on oma kulttuuri, omanlaisensa kulttuuri. Se tapa, jolla ihminen kohdataan, vaikka jo ihan sieltä vastaanotosta asti, kun rekisteröidytään käynnille tai muuta. Mikä on se tapa, jolla
sanotetaan sitä kohtaamista ja näin, niin ne on niin kuin tämmöisissä nyansseissa, jossa tulee tunne, että nyt mä oon tämän yrityksen vieraana. Et kai toi on sitä kulttuuria. Ja sitähän on hirmu vaikea, että vaikka tämä on konkreettinen esimerkki, että sen voi tuntea vaikka yrityksen aulassa, niin silti se on abstraktia tavallaan, mistä tässä puhutaan. Ja se on varmaan se ongelma, että kun kulttuuri on niin hankalasti ikään kuin paloihin pilkottava asia, että sitä on myöskin tosi vaikea mitata, jolloin sitä on myöskin vaikea johtaa, jolloin on paljon helpompi palata niihin helpommin mitattaviin asioihin ja johtaa niitä, ja jolloin kulttuuri jää johtamatta. Jatketaan vielä tästä, koska on mielenkiintoista nyt, kun me lähdettiin siitä, että mikä on se muutossuunnitelma. Se on sanoja paperilla. Ja kulttuuri on syvä identiteetti. Ja jos sä haluat tulla erilaiseksi, niin sun pitää tehdä töitä eri tavalla. Joka tarkoittaa sitä, että johtajana sun pitää lähteä johtaa ihmisten maailmankuvaa. Konteksti pitää nähdä eri tavalla, sun pitää ajatella eri tavalla ja sun pitää käyttäytyä eri tavalla. Ja sä tarvit siihen erilaisia työkaluja niin, että ihmiset oppivat käymään läpi tämän prosessin ja muuttavat tapansa tehdä töitä. Minkälaisin teoin sä lähdet sitten auttamaan ihmisiä työskentelemään eri tavalla? Mitä asioita kuuluu sun työkalupakkiin? Tässäkin varmaan semmoinen ainakin yksi konkreettinen esimerkki, no ehkä muutamia itse asiassa, kun miettii. Meillä voi olla varsinkin tämmöisissä syvä asiantuntijaorganisaatioissa helposti käy niin, että se oma asiantuntijuus on ehkä sillä tavalla niin spesifiä, että sitä varsinaista työtä myös tehdään aika yksin, tai se oma työpanos voidaan tuottaa hyvinkin niin kuin yksilösuorituksena. Ja vaikka se itse työyhteisö olisi kuinka lämmin ja yhteisöllinen, niin silti se varsinainen työ tehdään sen oman työpöydän äärellä näin ajateltuna, niin sitten se, että saataisiin sitä semmoista yhteistä ajattelua ja yhteistä tekemistä tuettua, niin sitä varten pitää vaan luoda tilanteita, jossa ihmiset tulevat tai jonkun vaikka yhteisen ongelman äärelle ja ratkotaan sitä. Et se on niinku yksi tämmöinen, mitä on pannut merkille, että erityisen tärkeää niissä tilanteissa, missä se työ on hyvin yksilöpainotteista, niin luoda tilanteita, missä kuitenkin yhdessä mietitään sitä huomista ja mietitään, että millä tavalla me oltaisiin vielä parempia. Ja sitten toinen on semmoinen, mitä olen nyt muutamia kertoja tässä toteuttanut, on se, että mua kiinnostaa jotenkin niin kuin tunnustella, saada kiinni siitä pulssista, joka organisaatiossa on, niin on tämmöinen pulssiryhmä, joka tuntuu aika toimivalta konseptilta, eli nimenomaan sillä ajatuksella, että jälleen kerron erityisesti asiantuntijaorganisaatioissa, jossa tietyllä tavalla niin kuin, työikävuosilla ja sillä uran mitalla ja niillä kokemuksilla on tietynlainen tämmöinen niin kuin meritoiva vaikutus, jolloin voi olla, että tietyt henkilöt on aina niitä, joilta kysytään, jotka pääsevät olemaan äänessä ja kertomaan, että mitä meille kuuluu tai mitä meidän kuuluisi tehdä tai näin. Mutta sitten on iso joukko ihmisiä, jotka ei välttämättä noin niin kuin arjen käytäntöjen ja formaalien prosessien kautta niin tavallaan pääse ääneen. Ja niitä löytää itse asiassa aika, niin kuin, voi olla paljonkin. Ne voi olla juuri taloon tulleita tai muuten vaan vielä vähemmän kokemusta omaavia. Ei ole ehkä esihenkilön rooleissa, ei ole tämmöisissä niin kuin vaikuttajan rooleissa omassa organisaatiossa vielä. Niin semmoisen ryhmän kokoaminen ja sitten niin kuin, kuitenkin yritykselle tärkeistä asioista keskusteleminen, jopa ihan niin kuin strategiasta keskusteleminen nimenomaisesti tämmöisen ryhmän kanssa, niin se on yksi tapa. Sillä myöskin osoitetaan sille organisaatiolle, koko ympäröivälle yhteisölle, että niitä niin kuin relevantteja, merkityksellisiä
oivalluksia, huomioita meidän tekemisestä voi tulla ihan mistä vaan. Käytännössä se, mitä sä sanot, niin muutoksen ytimessä on toimenpiteet, jotka rikkoo olemassa olevaa ja rakentaa uudenlaista ryhmädynamiikkaa. Kyllä näin sanoisin, että varmaan se olemassa olevan rikkominen, siinäkin pitää olla tietysti herkkänä, että ei rikota niin kuin rikkomisen vuoksi, ehkä se ei ole edes rikkomista, vaan tuodaan vähän toisenlaisiakin tapoja tehdä ja oivallutetaan siinä, että ehkä meiltä on jopa jäänyt joku ihan äärettömän oleellinen näkökulma huomaamatta, kun ei olla oltu korvat auki joka suuntaan. Nyt kun erilaiset muutostilanteet synnyttää tietysti ristiriitoja ja kenties myös konflikteja, niin miten sä hanskaat näitä tilanteita? Tämä onkin erittäin hyvä ja huomaan, että aika kivulias kysymys. Eli ne todellakin aiheuttaa niitä, koska mä en nyt sano, että se on pelkästään asiantuntijaorganisaatioissa näin, mutta ja varmasti aika universaali, niin ihmiset kyllä suhtautuu omaan työhönsä todella suurella kunnianhimolla ja intohimolla ja paneutumisella. Et niin kuin lähtökohtaisesti kukaan tuskin ajattelee, että ihan tarkoituksella tässä olen tehnyt näitä asioita ikään kuin väärin tai huonosti tai vanhentuneesti tai miten tahansa. Siinä on oikeastaan vain näkemyseroja. Mä voin väittää, että se tapa, jolla työtä tehdään tällä hetkellä, niin sille voi aivan erinomaisia perusteluja löytää, että jatkossakin kannattaa tehdä samalla tavalla. Niin miten sitten siihen tavallaan tullaan niin, että ei rikottaisi liikaa, mutta silti ruvettaisiin pikkusen ikään kuin tärisyttämään, että saadaan semmoista jonkinlaista värinää ja liikettä aikaiseksi ja aletaan huomaamaan, että sitä muutosta tarvitsee tehdä. No nyt huomaat tästä mun vastauksesta, että mä välttelen konflikteja ja konfrontaatiota, että tässä niin kuin aletaan pyörimään kehää ympärillä, niin kuin, kuuman puuron ympärillä. Siihen oikeastaan liittyy se, että kun lähtee sitä muutosta tekemään ja niitä konfliktitilanteita huomaa, että nyt tästä väkisinkin tulee jonkinlainen konflikti tai vahva näkemysero, niin kyllä siihen sit auttaa se, että on käynyt paljon niitä keskusteluja. Se ei liity vaan sen ikään kuin työn aloittamisvaiheeseen, vaan se on niin kuin jatkuva toimintatapa. Koko ajan kuulostella, soitella ihmisille, kysellä missä mennään, ottaa yhteyttä. Eli kun on luonut semmoisen riittävän hyvän niin kuin jatkuvan pulssin siitä organisaatiosta, niin ehkä sitten ajattelee, että se konflikti, joka on välttämättäkin edessä, niin sille kuitenkin löytyy niin kuin riittävästi perusteita. Sille ei välttämättä löydy kannattajia suuressa, että olisi niin kuin enemmistö, joka kannattaa sitä, mutta löytyy perusteluja, minkä takia sitä kannattaa lähteä tekemään. Niin sitten mä oon vaan ajatellut sillä tavalla, että vaikka pelottaa, niin itse asiassa rohkeutta on vain siellä, missä on pelkoa. Ja sitten kun yrittää sen niin kun kaiken rohkeuden kerätä ja laittaa kuitenkin asioita liikkeelle, josta tietää, että tulee konflikteja ja ristiriitoja, niin se on just sekunti ennen sitä päätöstä, että laitetaanko liikkeelle. Silloin jännittää eniten, mutta sitten kun sen on laittanut liikkeelle, niin sittenhän siellä ollaan. Mites tällaisessa tilanteessa, jossa näitä konfliktia tulee ja tietyllä tavalla toimitusjohtaja joutuu olemaan aika yksin sen muutoksen kanssa, niin millä tavalla sä manageeraat sitä omaa mieltä ja palautumista? Joo, tossa niinkin triviaali lääke kuin uni. Ja mulla on itse asiassa sekä huono että hyvä unihistoria. Eli mulla on aina ollut jostain syystä ihan hyvät
noin keskimäärin hyvät unenlahjat, että en ole joutunut valvomaan öitä, että ei ollut ongelmia siinä, että uni ei tulisi, mutta sitä unta pystyy kyllä häiritsemään. Se mun huono unihistoria on se, että mä oon kuvitellut, että esimerkiksi tekemällä enemmän ja enemmän ja enemmän töitä ja ottamalla ja syömällä tunteja sieltä myöhäisillasta niin työlle versus unelle, niin tämä ei ole yleensä johtanut kovin hyvään oloon eikä lopputulokseen. Eli se semmoinen niin kuin ajatuksen kirkkaus versus sumeus, kyky ehkä olla kuitenkin rauhallinen tilanteissa, jossa tapahtuu paljon ja voi olla sitä konfliktia, niin kyllä mä nyt olen tässä uran aikana oppinut siihen, että se on ehkä semmoinen niin kuin kaikista keskeisin menestysresepti on se, että pystyisi pitämään omasta unesta sillä tavalla huolta, että sitä tulisi riittävästi. Että kyllä se on niin kuin se keskeisin. Mutta sitten myöskin se, että vaikka on tiettyjä rajoja siinä, että mitä voi keskustella tai juuri tämä tämmöinen, että tuntuu, että on vähän yksin, niin sitten löytyy tietysti paljon samassa tilanteessa olevia yksinäisiä, eli ei välttämättä tarvitse mennä luottamuksellisiin asioihin, mutta saa vertaistukea ihmisiltä, jotka on vastaavissa johtamistilanteissa, ja ne on ihan hyviä hetkiä ottaa se aamupala kollegan kanssa ja vähän pöydän yli jakaa, että millä fiiliksillä ja näin. Niin nämä on ehkä ne kaksi keskeistä, että joita pitää olla sopivassa suhteessa, niin sitten kyllä hommat tuntuu luistavan. Eteenpäin meneminen ja kehittyminen hän ei ole ikinä mustavalkoinen asia. Sä lähet liikenteeseen ja siellä tapahtuu paljon pieniä asioita, jotka yhteenlaskettuna sit saa aikaiseksi muutoksen. Ja kun mä mietin, mistä sä oot puhunut tunnelmasta, sä oot puhunut siitä, että ihmisten pitää uskaltaa luoda vaihtoehtoja nykyiselle tavalle tehdä töitä. Ja vaihtoehtohan voi pelkästään olla jo uhka, tai sitten sitä voi ajatella myöskin mahdollisuutena. Ja ellei sulla ole vaihtoehtoja, sä et edes voi tehdä eri tavalla töitä. Mutta jos me mietitään kaikkia näitä asioita, mitä pitää olla läsnä, että kulttuuri voi muuttua, niin me huomataan, että perinteiset mittarit on aika huonosti soveltuvia asioihin, jotka ehkä lähtee liikkeelle tunnelmasta, sitten tulee pieniä merkkejä ja sitten ne yhteenlaskettuna saa aikaiseksi isompia asioita. Milloin sä tiedät, että sä oot oikealla jäljellä ja miten sä pystyt kommunikoimaan mittareiden kautta niille tahoille, joita kiinnostaa, meneekö yritys eteenpäin, että muutos on menossa ja vielä oikeaan suuntaan? Tuo mittarointikysymys on edelleen hankala. En välttämättä osaa niin kuin tunnistaa jotenkin erityisesti ikään kuin muutosta ilmentäviä mittareita. Kyllä kun loppujen lopuksi on kyse liiketoiminnasta, niin sitten on loppujen lopuksi kyse myös siitä, että mihin suuntaan liiketoiminnan numerot ja päästäänkö tavoitteisiin ja näin. Mutta sitten taas se, että missä näkee ja mistä tunnistaa, että muutosta tapahtuu, niin sekin on tavallaan semmoista, miten sitä sanoisi, että kun muutos kuitenkin tapahtuu ajan yli, hyvin harvoin yön yli, niin se oikeastaan alkaa näkymään arjessa sillä tavalla, että alat oikeastaan kuulemaan muutosta puheessa. Ehkä sä alat huomaamaan, että ihmiset oikeasti tekee vähän eri tavalla töitä. Ehkä ne semmoiset niinku yhteiset sparrailut ja yhdessä pohdiskelut lisääntyy. Ja sä huomaat semmoista niinku tietynlaista ihan suorastaan niinku käytöksessä tapahtuvaa muutosta. Millä tavalla me puhutaan asioista, onko meidän suhtautuminen huomiseen jotenkin optimistinen, ollaanko me avoimempia, ehkä me uskalletaan olla avoimempia
tulevalle, koska me ollaan selvästikin jollain tavalla vähän paremmin valmistautuneita siihen. Ehkä me ollaan pystytty tunnistamaan paremmin meidän vahvuudet. Niitä ei ole aikaisemmin ehkä edes hirveästi niin kuin oikein kunnolla strukturoidusti mietitty. Ehkä me luotetaan itseemme näiden vahvuuksien kautta. Ja sitten kun me ollaan vielä tunnistettu myöskin meidän kehitysalueet, niin meitä ei pelota myöskään se, että mitä meiltä puuttuu, vaan me osataan niin kuin suhtautua siihen niin, että me voidaan näitä kehittää. Loppujen lopuksi siinä kyllä tapahtuu semmoinen, jopa semmoinen, että se voi olla jonkinlainen muutos ryhdissä. Että ihmiset niin kun tulee tilanteisiin energisemmin, ne voi olla, niin kun, että heistä näkee, että vaikkei siinä ole kyse mistään, että hurja itseluottamus ja tulta päin, vaan enemmänkin niin, että me ollaan tässä niin kuin valmistautumassa huomiseen ja organisaatio kehittyy ja mennään eteenpäin. Ne on tämmöisiä asioita. Se on vähän sama kuin se, tai tässä pitäisi päästä tekemään sitä semmoista niin kuin organisaatioon saapumista, että sä voisit niin kuin tulla nyt aamulla ja sitten tulla taas niin kuin puolen vuoden kuluttua aamulla, että miltä se niin kuin tuntuu siinä kahvikoneella. Totta kai kun itse on siellä joka päivä, niin ei välttämättä edes noteeraa. Mutta ehkä itse asiassa nyt tässä ääneen ajateltuna täytyykin varmistaa, että semmoiset ihmiset, jotka on vaikka suunnitellusti niin hetken aikaa pois, vuoden tai puoli vuotta pois jossakin, niin täytyykin muistaa tehdä niille tämmöiset niin kuin lähtökeskustelut, että nyt kun lähdet, niin havainnoi tässä vähän ympärillesi, miltä tämä näyttää. Ja sitten kun sä tulet takaisin, niin teet samalla tavalla havaintoja, että olisiko tässä joku muutos tapahtunut. Siis nyt tuli just mieleen, että tämä täytyykin ottaa tämmöiset toimintatapana, että kun se muutos on niin kuitenkin pientä per päivä, mutta puolessa vuodessa tai vuodessa joku tämmöinen organisaation tunteva ihminen, joka palaa sinne, saattaa huomata aika isonkin muutoksen. Mun on vielä pakko sanoa, mitä sä sanoit, melkein tärkein asia on organisaatiossa oleva energia. Ja senhän sä tunnet. Joo. Ja kun sitten niinku mietitään, että minkä takia kulttuuria on niin vaikea mitata, miten sä mittaat energiaa, mutta jokainen ymmärtää sen, että jos sulla on 100 ihmistä, joiden energiatasot on korkea, sä suurella todennäköisyydellä saat aika paljon enemmän asioita aikaiseksi kuin niin, että ne energiatasot olisi negatiivisella puolella. Kyllä, tai edes negatiivisesti matalat. Ja itse asiassa tuosta tuli mieleen viime viikolla erittäin mielenkiintoinen keskustelu, jota pääsin seuraamaan, liittyy hallitustyöskentelyyn. Ja siinä oli henkilö, jolla oli kyllä mittava kokemuspohja keskustella hallitustyöskentelystä, eli uskon, että hän on niin kuin monessa kohtaa tämän niin kuin toteuttanut ja ollut toteamassa. Mutta hän sanoi, että hänelle, kun hän puheenjohtaa hallitusta tai on hallituksessa mukana, hänelle on tärkeintä se, että hallituksen tämmöinen niin kuin kontrollirooli minimoidaan. Tehdään ne asiat tietenkin, jotka niin kuin hyvä hallintotapa edellyttää, mutta se on niin minimissään kuin mahdollista. Ja hallituksen tärkein tehtävä on keskittyä energiaan, kehittymishalukkuuteen ja luovuuteen, joka organisaatiossa on. Ja tämä oli aika kova juttu. Samaa mieltä. Erinomainen lista asioita ja kuvasit tosi hyvin sitä mittaristoa, sitä pehmeää mittaristoa, jolla sen kulttuurin muutoksen voi todentaa ja aistia. Minkä yksittäisen neuvon sä haluaisit antaa sellaiselle johtajalle, joka on tämmöisen kulttuurijohtamisen ja muutoksen äärellä? Yksittäinen neuvo on vaikea antaa. Kuitenkin jollain tavalla uskon, että nämä keinot, joita tässä on itse tullut koeteltua ja kokeiltua, niin se on ainakin mahdollisuus päästä sitten jotenkin siihen organisaatioon niin kuin kiinni ja oikeasti niihin pohjavireisiin kiinni, niin kyllä se yksi semmoinen keskeinen neuvo on se, että mene ja kuuntele, että miten se menikään.
kuuntele, jotta tulet kuulluksi, on varmaan se neuvo. Ja koska sen päälle on aika helppo sitten myöskin lähteä ehkä rakentamaan sitä omaa, ei agendaa, vaan enemmänkin sitä niin kuin omaa näkemystä siitä, että mitä muutosta me olemme tässä tavoittelemassa. Mä en voi olla nappaamatta, koska sä juuri sanoit, että johtaminen ja kulttuurin hyödyntäminen samalla tekee susta palveluroolissa toimivan henkilön koko organisaatiolle. Koska miten sä pystyt auttamaan ihmisiä kehittymään, ellet sä ensinnäkään tiedä, mitkä niiden heikkoudet ja vahvuudet on, mitkä organisaation heikkoudet ja vahvuudet on. Ja sehän onkin mielenkiintoista, jos me ajatellaan sitä vanhaa niin kuin tavallaan semmoista filosofiaa, niin se oli tulen ja tiedän. Ja ehkä tänä päivänä asiantuntijaorganisaatioiden johtaminen, asiantuntijat on jatkuvasti enemmän organisaatioissa, on nimenomaan toi, minkä sä sanoit. Ja ehkä vielä, jos jatkaa hetken, niin semmoinen tietynlainen niin kuin paini, jota huomaa ainakin itse käyvän, on niin kuin tämä, että mistä tuossa myöskin muutama kuukausi takaperin oli keskustelua mediassa, niin tavallaan, että voitko olla samaan aikaan sekä kova että pehmeä johtaja. Ja tämä on myöskin, mä huomaan omalla kohdalla semmoinen, ehkä niin kuin helpompi olisi olla pehmeä, koska on ihminen. Ja sitten tuntee semmoista tietynlaista ehkä niin kuin tuskaa tai stressiä siitä, että pitää myöskin pystyä johtamaan tietyllä tavalla sen kovuuden kautta. Ja näähän on siis niin kuin vaikeita sanoja, mutta sen nimenomaan kysymys on siitä, että millä tavalla johdetaan sitä, että yritys saavuttaa yritykselle saavutetut tavoitteet. Ja toinen puoli on se, että millä tavalla johdetaan empaattisesti, ihmislähtöisesti. Ja tämä on ehkä sitten se toinen neuvo tälle mahdolliselle jollekin, joka retkeä aloittaa ja samalla myöskin itselleni neuvo ja muistutus, että nämä ei ole sinänsä niin kuin toisiaan poissulkevia, vaan näitä pitää pystyä ajamaan sitten. On se oma persoonatyyppi mikä tahansa, niin kumpi puoli onkaan vahvuus, mutta molempia täytyy erityisesti asiantuntijaorganisaatiossa pystyy pitämään yllä. Onko noissa asioissa joku tietty järjestys? Esimerkiksi first tough and then nice, vai miten sä näet tämän? Tämä onkin hyvä ja kimurrantti kysymys siinä mielessä, että jälleen kerran tullaan siihen, että minkälainen olet ihmisenä itse, siinä johtajan roolissa oleva ihminen ja onko luontevaa lähteä ajamaan tavallaan asiat edellä ja tavoitteet edellä, vai onko se luontevaa se, että tuntuu helpommalta lähteä sieltä ikään kuin pehmeistä ja tästä naiskategoriasta, mä oon kuitenkin tätä asiaa jonkin verran pohtinut ja myöskin niin kuin aikaisemmin viittasin, niin on näitä tilanteita, joissa on inspiroitunut tai ottanut oppia ympäriltä, niin tämmöiseltä varsin kokeneelta johtajalta, joka nimenomaan on tehnyt useita turnaroundeja ja niin kuin tavallaan meritoitunut siinä, että saanut yritykset kukoistamaan, niin kyllä hänen vahva suosituksensa oli ja on se, että pitäisi kuitenkin tehdä niitä hankalia asioita aika määrätietoisesti heti alusta asti. Sehän ei tarkoita sitä, etteikö samalla voisi olla jollain tavalla niin kuin myöskin se toinen puoli siinä mukana, mutta ei ainakaan niin, että syntyy semmoinen ikään kuin mielikuva, että eihän tässä mitään tarvitse tehdä. Toihan on niin kuin absoluuttinen paradoksi, mistä me puhutaan. Kyllä. Että toisaalta sun pitää luoda suhteita, jotta sä ymmärrät, mutta jos sä luot suhteita, niin sun on tosi vaikea tehdä vaikeita päätöksiä. Koska sä alat tuntemaan niitä ihmisiä, ei vain sillä tavalla, että mitäs tämä ihminen osaa, vaan sä alat tuntemaan heitä ihmisinä. Ja sitten tuleekin jo sitä hankaluutta, että millä tavalla niitä
hankalia asioita sitten toteutetaan, mikä ei kyllä ole ollenkaan huono asia, että sä tunnet ihmiset ihmisinä ja joudut myöskin niin kuin käymään sitä semmoista henkistä painia, että hankalat asiat ei pidäkään tuntua liian helpoilta toteuttaa, koska siis tarkoitan hankalat, jotka organisaatio kokee niin kuin tosi hankalina ja ehkä niin kuin just rikkovina ja näin, niin jos niihin syöksyy niin, että niitä voi niin kuin tosta vaan pistää liikkeelle ilman mitään tunnontuskia, niin ehkä siinä sitten loppujen lopuksi myös hajotetaan se organisaatio. Et se on ihan hyvä, että siinä on jonkinlainen aika kovakin kynnys lähteä liikkeelle. Joo. Miten sä suhtaudut ensimmäiseen 100 päivään? Kuinka sä jaksotat sen ja mitä periaatteessa pitäisi tapahtua sinä aikana ja sen jälkeen? Toi on kyllä hyvä kysymys ja nyt tänäkin vuonna olen tuota miettinyt. Ja sit kuitenkin, kun joskus puhutaan siitä, että sen ensimmäisen 100 päivän aikana pitää myöskin A, syntyä se suunnitelma, mitä tehdään, ja B, pistää jo tietyt asiat liikkeelle. Tämä on tavallaan se niin kuin ajatus ehkä monella siitä 100 päivästä, että mitkä on sun, niin kuin helposti saatetaan kysyä, että hei, sä aloitat uudessa pestissä, niin mitkä sun niin kuin 100 päiväsuunnitelmat on? Ikään kuin etukäteen jo voisi tietää. Ja mä huomaan ainakin ajattelevani niin, että 100 päivää on niin pirun lyhyt aika ihmisten kanssa, että se on melkeinpä järkevintä käyttää siihen ihmisten kanssa keskusteluihin, oppia ja ymmärtää, mitä se organisaatio tekee. Eikä välttämättä ajatella, että mulla on nyt tässä vaan tämä 100 päivää aikaa saada kaikki niin kuin irti ja muokata siitä vielä joku suunnitelma ja jopa toteuttaa jotakin. Et mä en ole kyllä kiinnittänyt omia ajatuksiani ensimmäiseen 100 päivään. Ajattelen, että ensimmäinen vuosi on aika niin kuin hyvä semmoinen aikamäärä asiantuntijaorganisaatiossa. Päästä jotenkin tilanteeseen, ajaa itseään organisaation sisään, päästä yrityksen tilanteeseen jotenkin kiinni, hahmottaa vähän ulkomaailmaakin, missä mennään, tehdä tiettyjä asioita alta pois, jotta se seuraava vuosi olisi sitten niin kuin se tietyllä tavalla sen muutoksen tai kehityksen niin ensimmäinen varsinainen vuosi. Näet sä, että tuona aikana kuitenkin toimitusjohtaja pitäisi jollain tavalla demonstroida, että hän pystyy päättämään ja tekemään vaikeita päätöksiä, joita esimerkiksi joskus on saatettu jopa odottaa pitkään. Uskon, että kannattaa tehdä ja sillä voi olla semmoinen kauaskantoisempikin vaikutus, eli huomata, ensinnäkin siinä tulee ehkä tietyllä tavalla vastanneeksi ehkä joihinkin tämmöisiin asioihin, joita on jo odotettu. Toisaalta tulee myöskin koeponnistettua se, että millä tavalla organisaatio reagoi muutoksiin tai päätöksiin, jotka poikkeaa ikään kuin siitä totutusta. Eli saa vähän tuntumaa, koska sitten niitä tilanteita sitten on kyllä jonossa odottamassa, että niitä päätöksiä pitää tehdä lisää ja muutoksia pitää tehdä lisää, niin sen ensimmäisen pikkusen isomman toimenpiteen kanssa ei tietenkään kannata liikaa odotella. Että ehkä sillä tavalla vähän peruuta vastausta. En kiinnitä omaa ajatteluani 100 päivään, mutta 100 päivän aikana sisällä pystyy kyllä tekemään jo ensimmäisiä isoja päätöksiä, jolla saa sitä semmoista tietynlaista niin kuin tuntumaa organisaatiosta, että millä tavalla täällä reagoidaan. Sä sanoit, Mika, ihan uskomattoman tärkeän asian, joka oli se, että kun työn tekemisestä tai olosuhteista tulee vähän haastavampia, niin silloin tiikerin juovat vasta paljastuu. Ja sehän koskee meitä ihmisiä myöskin. Me ei olla parhaillamme silloin, kun me ollaan nukuttu liian vähän, kun meillä on stressiä. Ja se koskee ihan yhtä lailla organisaatioiden kulttuuria. Ja ehkä toi onkin olennaista, että jotta sä pystyt johtamaan, niin sun pitää ymmärtää, miten organisaatio käyttäytyy silloin, kun se joutuu yhtäkkiä vahvasti epämukavuusalueelle. Koska sitä kauttahan sä pystyt myöskin sitten niin kuin myöskin palottelemaan sitä muutosta suhteessa siihen, mikä ihmisten muutos, kyvykkyys ja halukkuus on. Kyllä, joo.
Joo, ehkä se muutoshalukkuus on kuitenkin useasti tolleen niin kuin läpi organisaation voi olla aika pientäkin. Ja tavallaan ajatellaan, että ei nyt välttämättä tarvitsisi muuttua. Ja hyvä niin, jos ei tarvi. Mutta sitten jos kuitenkin ympäröivä maailma jollain tavalla ajaa siihen, että on pakko muuttua, niin on tosi tärkeää ymmärtää ja saada kiinni siitä muutoskyvykkyydestä. Mikä on kyky suhtautua uuteen, se jonkinlainen resilienssi, että et mennäänkö kuinka monelle kierrokselle mistä tahansa muutoksesta vai aletaanko niinku ottamaan niitä sillä tavalla, että hei, nämä on niitä tarpeellisia asioita, joita me nyt tehdään organisaationa, jotta oltaisiin sitten paremmassa asennossa niin sanotusti niin tässä hetkessä ja tulevissa tilanteissa. Mika, kiitos kun tulit vieraaksi Culture Sand podcastiin. Kiitoksia teille. Mahtavaa olla vieraana ja tämä oli melkein kun olisi terapia-istunto kiireisen päivän keskellä, niin tämä oli aivan mahtavaa. Kiitos paljon. Kiitos. Jos tämä oli sulle terapiaa, niin me oltiin juuri tunti korkeakoulussa. Ilo meidän puolella. Kiitos paljon, Mika.